Pitkien hiusten erittäin nopea kerrostustekniikka. Erottele puolikuumuotoinen osio siten, että toinen jako lähtee korvalta korvalle ja kiertää nuppiluun kautta toiselle korvalle. Kampaa osio tiukasti nippuun, kampaa kaikki hiukset keskelle, jännitä voimakkaasti eteenpäin ja leikkaa tylppänä poikki. Kerrostus on valmis. Latvat muotoillaan vapaasti saksen kärjellä. Leikkaamattomat etuosat leikataan vapaasti vuolemalla. Otsahius viimeistellään saksen kärjellä hiuksen oman laskeutumissuunnan mukaan.